Onpa aamu. Ensimmäinen asiakas tulee. Se on oma hienoa. Oma hieno aamu. Tervetuloa Kikin salonkiin. Kiitti. Istukaa tuohon tuoliin. Häntä ulospäin. Millä tehdään? Isolla tai pienellä harjalla? No vai pienellä. Okei. Ja kiitti häistettäkin. Nousetko ylös? Noin. Mitäs saisi sitten olla? Hajustetta ja Mulla on yksi palkkio, mitä ei kukaan tiedä. Ja se on kimaltava, etkä säkään sitä tiedä. en mäkään tiedä sitä yhtään salaisuutta. Mikä se on? Haiseeko mä silloin hyvältä? Ai. Tässä tuolinne. Haiset sitä hyvältä. Ja arva miksi minulla on tiara. Miksi? No kun mä oon hiusnero. Mä voitin hiuspalkinnon, mutta on ruunattu hius kuningattareksi. Hius? No, tiara. No minä olen hiusnero. No niin, nyt sä saat sen palkinnon. Eikä mä nostan mun kuvan mun omistajastani. Onko sulla kaunis kuva? Joo, musta ja mun omistajasta. Ai, sulla on niin kaunis kuva. Kattokaa mikä siis. Ai! Sori, Ei se mitään hyvää. mennään vähän kauemmaksi. Se sun... Me istu, kun täällä on niin paljon tavaroita, ettei niitä tiedä mitä tehdä. Katsotaanpa sinne laatikkoon. Se ei nähnyt. Oikeesti. Ai, Nyt sä saat sen. ne. Mikä se on? Se menee päähän. Au! Se on tiara. Tiara, kiitti. Miksi sä kaaduit? Banaaninkuoreni taas joku jätti Banaaninkuori. Joo, aina kun mä olen tossa, niin aina joku jättää banaaninkuoren siihen. Ootko sä se? En ole. Nopeasti harttu häntä. Kiitos, mä olen niin nopea aina. No, miksi meillä on valo kirkasta? No aurinkohan paistaa, eiks niin? Joo. No, kiitos kun kävit tää meidän salongissa. Tuu meille huomenna. Heippa! Heippa. En muistanut mitään, hei hei. Toissa päivänä. Tsik. Hei. Tule vaan meille. Istuppa Tää tuo... tippu. Voi. Laitetaan se tonne minun arkkuun, niin saat sen kun lähet. Kun se on sinun arkkuksi, siinä on sun merkki. Saanko mä sit sen arkun? Joo, ei tää oo salongi. Mä viisin vaan sut istumaan. Ai, sori, kun mä kaadoin sut. Mäkin kaaduin banaaninkuoreen taas. Niin, mäkin kaaduin banaaninkuoren koko. Mun tuolin alla on aina banaaninkuoria. Ai, mulle ei. Kato nyt mun silmiin, ne on ihan vihreä. Ja sun silmät Noin. on ihan siinä. Istuttu. Mä istun jo. Hyvä. Eli nyt aletaan kysyä nyt Mitä me kysytään toissa päivänä. Ilta meni ja aamu tuli ja silloin alkoi Riika petseillä. Sä kyllä haiset pahalta. Sähän haiset niin pahalta. Enhänpä haise, vaan minä haisen niin kuningattareelta. Sinä haiset niin haisuli vauvalta. Niin haisetkin. Loppu. Loppu.